Fuck you! Huumeita ostamaan heti aamusta. Aha. No niin, auto. Nyt lähdetään hakemaan autoa. Jop. Siellä. Siinä. Sitten. Siinä. Siinä. Tää on sun auto. Mene pois sieltä. Helvetti. Homot. Oh crap. Holy shit. Oh, väärä suunta. Korjus. Täällä. Hittolainen, mistä mä saan tässä autun? Siitä. Eli tien keskelle. Tänne se on tuo. Tuo hintti! Hintti jätkää. Kurvilla tätä. Oh yeah. No niin, oikealla kaistalla ajellaan. Toivon. Raaketti varmaan. Sitten tästä tänne. Hiljaa. No voi helvetti. Tänne varmaan. Aha. Crap. Siinä on ollut mava. On sulla hieno auto. Ihan ok, kelpaa. Kuole, taas sinä hiitti oot siinä. Jää! Suora lento tänne päin! Ei tullutkaan. Nitro läks. Oi. No voi. Ulos täältä. Hiljaa. Nyt on autos. Entti! Anna se! Anna! Mennään pois. Anna sinä. Aina se oli kahtelmää. No niin, annapa se autos. Varo. Olen. Ongelista. Oho. Näitä joku aivan. Aivan mitä? Oho. I'm really sorry. Saarille vaan. Huppa! Suoraan. Ja tästä tänne. Oho. Nyt karkku. Upsista! Hiu. Se oli lähellä. Tarvin autos. Guten Tag. Ei, sinä älä sammuka sitä. Sinä. Älä aja päälle. Shit. Nyt vaan eteenpäin. Siis tänne. Pois sieltä. Oppista. Pinno. No niin, tässä nyt on. Tästä sisään. Bari.
Missä se hito myyjä on? Täällä. Anna kannabista. Okei, no tässä sitä on. Ole hyvä. Kiitos. Ja sitten pois. Ulos syömään. Vittu ovi on täällä. Joo. Ja sitten. Ja Seijin riaulut alkaa taas. Aa! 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 Shit! Yeah, helikopteri taas! Yeah! Yeah! No niin! Yeah! Yeah! Kuka on paras? Yeah! Nyt läks korkealta tulemaan. Yeah! Yeah! Oh! Oh! Ei sattunut. Shut up! Shut up! Stop it! Tuote riautte mulle! Älä koske! Älä koske nuun! Parin tunnin kuluttua. Jee! On kaikkien päältä! Mitroilla eteenpäin! Oh yeah! Nyt mä teen uloistunnin! Yeah, se oli kiva! Läppään! Yeah! Ja matkaan! Yeah! Kukaan ei oo yhtä hullu!